Kohtaus bunkkerin ulkopuolella, Otto 8. Mitä me ollaan tehty? Me ollaan kuvattu lyhyt elokuva, joka kertoo ystävyydestä ja purjehtimisesta. Kuvaaja luonnollisessa elinympäristössään. Tässä on orgaaninen eläin, itse kuvaaja. Ja tässä on hänen kätensä jatke, kuvausväline. Jo silloin, kun me käsikirjoitettiin, niin me huomattiin, että me kuvataan toisiamme tosi paljon. Meidän aurinkorasvaa. 30. Hei Krisu! Ei pala naama. Sitten me mietittiin sitä, että miksi me kuvaamme. Sen ohella, kun me kuvattiin sitä lyhytelokuvaa, niin me myös kuvattiin meidän tekemistä. Mulla on niin kivaa täällä. Kuvattiin tosi paljon, mitä kuvauksien välissä tapahtui. Tää menee muuten video Instaan. Kato nyt. Me kuvattiin someen sisältöä. Me kuvattiin hassuja videoita. Sori mä salakuvaan sua tässä. Ei kai haittaa. Me kuvattiin meidän fiiliksiä. Wow, miltä nyt tuntuu? Miltä tuntuu? Siis vähän harmittaa tää, kuinka iso säätö tää oli. Pomppufiilis. Että pomppufiilis. Mitä mietteitä Ninnille? Musta tuntuu, että mä oon ollut tosi pihalla. Mä oon vieläkin vähän pihalla. Pähkinänkuoressa siis kuvattiin ihan sikana. Mä huomasin, että mä kuvasin tilanteissa, joissa mua nauratti. Tai joku kaveri teki jotain hassua. No bitches. Joo, mä välillä oon silleen, että pitäisikö mun nyt ottaa tästä joku kuva. Mut sit mä oon silleen, että niinku just nyt ei tunnu hyvältä. Nyt just se pilaisi sen niinku fiiliksen. Niin en mä sit ota. Mä itse asiassa just eilen selasin mun snappimuistoja. Ja mä katsoin jotain silleen ihan lukio alkuaikojen sellaisia isompia hengailuja. Mulla on siellä tosi paljon videoita. Verrattuna siihen, mitä mä nyt kuvaan. Mä otan ehkä yhden kuvan, jos sitäkään. Kun oppii paremmin olemaan niiden ihmisten kanssa ja enemmän läsnä, niin sit sitä kameraa niin kuin jotenkin haluaa vähemmän. Se oli kyllä varmaan outoa niille näyttelijöille, että niitä kuvattiin koko ajan. Et sä oot tosi sneaky. Niin. Mä en edes oikein osaa kuvitella, että miltäköhän se on tuntunut koko viikonlopun. Se on saattanut myös olla aika väsyttävää. No varmasti. Mennäänkö me tänne toiselle puolelle? Pitääks laittaa keula köydessä? No, joo, mutta lasketaan ensin nämä purjeet. Ja sitten otetaan.
puolestaan, kun me treenattiin, niin heti kun me otettiin kamera mukaan niihin treeneihin, niin se tekemisen niin kuin energia vaihtui. Mieti sitä tilannetta. Purjeveneellä, purjet ylhäällä, purje lepattaa. Lähdenkö mä sen jälkeen? Siinä pitää olla oikeasti se kamera läsnä. Niin silloin pääsee oikeasti siihen rooliin ja ole silleen, että okei, että nyt mun pitää olla tää tyyppi. Mikä se nimi oli? Oikeesti elämä on niin ihanaa. Miettikää, että me ollaan täällä 500 purjehtimassa ja... Se oli hyvä, että me harjoiteltiin sitä etukäteen, koska monille se oli uusi juttu, että pitää näytellä kameralle. Kameranäytteleminen on niin erilaista kuin lavalla. Musta tuntuu, että tärkeimmät hetket on sellaisia, että ne aina jää kameran ulkopuolelle. Ja kun kamera ei kuitenkaan sit kuvaa kaikkea, se kuvaa yllättävän vähän oikeasti, mitä me tehdään vaikka arkielämässä. Musta tuntuu, että sillä kameralla on tavallaan osoitettu silleen, että ne on niinku semmosia ihmisiä, joiden kanssa mä hengaan. Mä ehkä haluaisin hengaa näiden kanssa enemmän, mä haluaisin ehkä olla näiden kaveri. Sen takia mä oon ehkä ottanut niitä kuvia. Oli mielenkiintoinen. Oli tällainen... No niin, onks nyt kuvattu? Eli onks se ala, että mennään käärmessä? Joo. Mun mielestä on tosi kiinnostavaa nähdä, mitä joku toinen näkee jossain tilanteessa sen perusteella, että millaisia kuvia tai videoita niistä on otettu. Joo, en mä tiedä, osaanko mä yhäkään perustella, miksi me kuvataan, mutta jostain syystä me kuvataan ja tykätään siitä. Ja se on myös niinku semmonen, että siihen ei oikein väsy edes. Joo, toki se, että kamera on naamassa koko ajan, niin on se vähän. Mutta jotenkin tosi helppo tapa ehkä nähdä maailmaa. Ja tutustua muiden näkökulmiin. Kuvataan, koska se on tosi tärkeää.